Tervetuloa vaan sieltä takaisin tänne Rock-iltaan ja tämän toisen jakson täyttää kokonaisuudessaan kansainvälistäkin mainetta niittänyt Pekka Pohjola Group. Pekka Pohjolahan on yksi tunnetuimmista rockmuusikoistamme. Hänen merittilistallaan on maineikas ura muun muassa Wigwam-yhtyeessä, Made in Sweden-yhtyeessä ja mitä niitä onkaan. Laadukkaat soolo-LP:t, joista radion musiikkitoimittajat valitsivat yhden tässä muutama vuosi sitten vuoden LP-levyksi. Pekan yhteistyö ja osallistuminen myöskin brittiläisen kitaravirtuosin Mike Oldfieldin Euroopan kiertueeseen muistetaan toki yhä. Ja niinpä tällä Pekka Pohjola Groupilla onkin jo tällä hetkellä melkoinen kannatus ainakin tuolla Germania-Euroopassa. Tänään kuitenkin ollaan Rock-illassa ja ohjelmassa seuraa hyvää musiikkia ja hieman mystiikkaa, nimittäin taikatemppuja aalla Amerikan taikuri Arttas. Tämä on Arttaksen ensimmäinen esiintyminen Suomessa Ronald Reaganin presidentin vaalikiertueen jälkeen. Me tosin näemme tänään vain mini-repertuarin hänen ohjelmistostaan. Meillä kun ei nimittäin ollut varaa maksaa aivan yhtä hyvin kuin hänen edellisellä työnantajallaan. Ja mitäpä tässä pitempiä höpöttämään, Arttas, ole hyvä. Pekka Pohjola. Thank you.
Ekana soitettiin Pekka Pohjolan sävellys Impun tanko. Ja toisena Unikuvia. Ja bändissä soittaa kitaraa Seppo Tyni Porista käsin. Ja bassossa Pekka Pohjola ite. Rummuissa Ismo Kätkä. Ja pianoa soittaa Sepon veli Pekka Tyni, tai toisinpäin, kuten vain yleisö haluaa. Ja nyt soitamme. Ai, minä. Niin unohtamalla minä. Minä olen sellainen, kun ei päässyt Rauma yhteiskoulu aikanaan ja ostin Köyliöstä oman koulun. Esa Retsi Roosevelt. Thank you, ladies and gentlemen. Niin, seuraavaksi soitamme kappaleen Tanssi minulle vähän pimeässä. Tämä on silloin sävelletty, kun vielä oli huivivero voimassa. Ja aina konsertissa, kun ruvettiin tanssimaan, niin siitä räpättiin veroa. Nyt, kun huivivero on pois, niin saa jo tanssia ilman veroa. Olkaa hyvä. Thank you.
Thank you.